18. lokakuuta ja ajattelin tehdä nyt sen pienen asuntoesittelyn. Kun viimeksi on kai tehty silloin vielä kalustamatta. Eli tässä nyt on tämä ulkovarasto. Tänne ei saa nyt valoja, toi lamppu on tuolla pimeänä, mutta kyllähän se näkyy tälläkin valolla. Täällä on ihan mukavasti tilaa. Kesärenkaat tulee tänne sitten, kun renkaiden vaihdon aika. Joo. Että näin. Sitten tässä luovu kiinni. Noin. Joo. Sitten menemme tänne. Eteispuolelle otetaan kengät pois. Eli siivouskomero tässä. Eteisosassa on siivouskomero. Näin. Sitten katsotaan vaikka tuo kylpyhuonepuoli nyt ekaksi. Joo. Pyykkikone. Tuossa on lattialämmitys. Näin, ja tuossa on tommonen kuumavesiputkisysteemi, jolla saa sitten pyyhkeet ja muut mukavasti kuivaksi. Oikein lasiovi täällä suihkutiloissa. Tällaista. Ja sit huomasin yksi päivä, että tuossa suihkussakin on tuollainen nappula tuossa kaavassa, että siitä saa oikein hierovan suihkunkin. Tälleen. Sitten on tämä saunaosasto. Joo. Että näin. Kaikki on ihan uutta puuta. Täällä on sellainen uuden tuoksukin mukavasti. Joo. Kiivos möllöttää siinä. Ja sitten tossa on toi annostelija, tohon kun laittaa vettä ja pistää tää vähän heiluun, niin se annostelee vettä mukavasti, tulee tasasta löylyä. Tämmönen viritelmä. Joo, se saunaosastosta. Jatketaan. Valo pois. Joo. Mä laitoin tommoseen liiketunnistolla toimivan valon tuohon taulun viereen. Niin voi pimeässäkin tässä käppäillä, niin nuo lamput syttyy. Kirjahylly on tossa, aika tyhjä. Sitten täällä on läppäri myöskin täällä olkkarin puolella. Sohva tässä näin. Stereoita ei olisi vielä kytketty. Ei ole kytketty vielä ja tää tulee VLAN yhteys tuolta makkarin puolelta. Ja telsu on siinä. Tuolla on sälekaihtimet takana. Ja verhot on tän näköiset. Ja hyvät jutut. Tuolla on tuuletusräppänä ja täällä on baarijakkarakki tässä. Täällä on tämmönen systeemi tuolla, josta narusta vedetään toi auki, että eräänlainen ilmanvaihtosysteemi kanssa. Ja niitä on 3kin täällä talossa. Tässä on tällainen keittiössä tällainen pitkä
baaripöytä jakkaroineen ja sitten keittiön puolta valo. Juu. Tämmöstä. Kaapistot siinä hyvin. Tiskiä pitäisi vähän laittaa. Mulla on täällä jemmassa tämmönen pieni pöytämallinen astianpesukone. Ja liesi on ihan hyvässä kunnossa. Olen huomannut, että lämpää nopeasti uunia ja levyt kaikkea. Täällä on kahvinkeitin ja mikro-osasto. Näin. Kulmakaapissa täällä on kattilat ja muut tarpeelliset. Jääkaappi on tällainen vanhahko ruusenleevi, mutta ihan hyvin pelaa. Ja pakastin osasto, tuolla on nuuskaa pakkasessa. Näin. Tänne pitäisi vielä vähän jotakin lamppuja laittaa, toikin on tuolla käyttämättömänä. Tuossa on tuommoinen Euroliitin hommeli. Jossain vaiheessa siihenkin tulee valot sinne ja mitäs tästä menemme sitä makuuhuoneen puolelle. Toi pahvilaatikko lähtee tosta menee. Tuossa on se säilytyslaatikko ton syntsan alla. Siellä on hirveä määrä kaikkea johtoa ja muuta vastaavaa. Toinen pöytäkone on asentamatta, mutta toinen on käytössä, kuten näkyy. Juu. Tuolla toi kaapeliboksi möllöttää. Ja. Tossa toinen päänäppäri, miltä mä yleensä teille Facebookiin nakutan juttuja. Niin se on siinä. Ja sänky, se nyt on petattu tollain kun on, että kuva hänessä on. Ja tuolla on yksi tollainen pahviroskis. Tässä on nyt vähän tätä mukamaa tämmöstä pikkusotkua, mutta ei mitään vakavampaa. Tuommoisesta vaatimattomasta radiosta mä kuuntelen. Ja tuolla on semmonen keinuvipuroskis, mikä saa kaikki pikkutilpehöörit ja tälleen. Että näin. Mitäs tässä nyt en mä noita kaapistoja rupea availee nytte. Mutta tää on nyt sisustettu koko hommeli, että tossa on Kukkian kartta, mistä löytyy molemmat mökit samasta kartasta. Kello piti laittaa tonne. Noin. Juu, ja nämä verhohommelit. Tuolla on ylhäällä semmonen pimennysverho, mikä voi vetää alas. Ja nämä on nyt ne valoverhot, mitkä on tänne viimeksi tullut. Tämmönen pikakatsaus, että millaista täällä on. No niin, moi moi.